3 tähden jallopullon juotuaan, 2 miestä tutkii muistikirjojaan. Toinen tuskailee kun sivut täynnä on toisen kirja pitkään ollut sivuton. Vaimo liikaa mieheltänsä kyselee, ei kun pullo pöytään sitten miettimään. Lapset nukkuu, pimeys vain tihenee, vaimo vastauksen pian saa äijältään. Juodaan viinaa, kuullaan viisaan miksi näin. Juodaan viinaa, on todellisuus viinaa hetkittäin. Selvinpäin. Kiittää, mutta jälkeen aamenen. Juodaan viinaa.